aika usein pysähtyy miettimään, että onko tässä musiikkitouhussa mitään vittu järkeä. Mut kyllä sitä on super kiitollinen, että päässyt tapaamaan ihan mahtavia ihmisiä ja kokemaan ihan älyttömiä tapahtumia. Mä uskon hartaasti siihen, että jos sä et luovuta, annat kaikkea ja sä yrität, niin hyviä asioita tapahtuu. Jumakautta. Juma. Avattu 5/5. Katoa. Mä en käytä tangoja. Mä en käytä oikeesti mitään stringiä. Tää on niinku, this is unplanned. Rankkaa tää artistin tää road life. Paljon kun me mentiin nukkuun? Tai 5 niin? Jotain 5. Koska on kiva paikka. Tulkaa muutkin käymään. Klubille eka klubille vika. Niin, kyllä. Just noin. Eiks noin mene? Saavuttiin juuri Schipholin kentällä. Täällä on, kuten näkyy artisteilla, photoshoot menossa. Sehän on se tärkeämpi juttu, eikö se ole? Sosiaalinen media. Eikö vaan, että sosiaalinen media on tärkeämpää kuin musiikki? Kyllä. Ehdottomasti. Meet those. No niin. Bill Clay, motherfuckers. Hello! Ja kiitoksia hei jälleen mahtavasta vuodesta teille kaikille. Vähän hiljaisempi vuosi ollut keikkojen suhteen ja musiikin julkaisun suhteen, mutta siihen tulee ensi vuonna lupaan. Siihen tulee iso muutos, eli tuommoiset puolen vuoden tauot julkaisujen välissä, niin ne ei ole kenenkään mielestä oikein kivoja. Siinä on syynä usein joko ihan byrokratiahommat, eli levyyhtiöt jarruttelee syystä tai toisesta.
tai sitten ihan puhtaasti oma aikaansaamattomuus ja laiskuus. 2019 lähtee hyvin käyntiin, paljon julkaisuja jo nyt jonossa ja purkissa. Tehdään ensi vuodesta vieläkin parempi, eiks vaan? Yes, thanks. Mitä? What the fuck?